No niin, ollaan täällä Iso Miesjärvellä Kaustisella kalastamassa ruutanaa. Ja tänään me ollaan kalastettu, koitettu toukalla tuli kaloja, mutta sitten siirryttiin näihin pehmeisiin pelletteihin. Ja tää on mulla on 16 koon koukku ja tässä on Kormin tämmönen quick hair, jolla pystyy laittamaan pelletin herrikalta tuohon koukkuun. Ja tällä neulan avulla sen saadaan vietyä läpi ja se lukkiutuu tuohon tuolla tavalla. En tiedä kuinka hyvin näkyy, mutta silloin kun kala tulee ruutana alkaako se käy aina vähän sen koittamassa sillä, että minkälaiselta se tuntuu se ruoka, niin nyt ei ole koukku saman tien tuossa eessä. Niin sitten kun se tuntee, että se on pehmeätä, se imaisee sen suuhun ja sitten tulee vastaisku ja koukku jää melkein aina siihen leukaan kiinni. Ja sitten jos katsoo tämän painotuksen, niin mulla on painot tästä koukusta suunnilleen semmoinen 6 sentin päässä. Kaikki yhdessä nipussa, että se menee suoraan pohjalle syötti tuolla tavalla. Ja sitten normaalisti kun kala ottaa syötin, niin se vähän sen keventää noita painoja ja koho pomppaa ylöspäin. Kohona mulla on puoligrammanen Exnerin aika kevyt koho, jossa on aika paksu tuo antenni, että näkee kun täällä aurinkokin paistaa, niin näkee kunnolla missä se koho liikkuu. Niin nyt koitetaan, jos me saataisiin vielä joku ruutana tähän filmille.